kokonaan kumoaa sen mahdollisuuden, että Jumala voisi olla olemassa tämä kärsimyksen ongelma. Ja hän sanoi siinä videon lopussa, että no kyllä Jumalaan voi uskoa, mutta kyllä filosofiassa yleensä, jos joku asia todistetaan vääräksi, niin... Tervetuloa kaikki seuraamaan Nuotta-podcastia. Mä oon Santeri Aho. Ja mä oon Olivia Niukkonen. Tilatkaa Nuotta-lehti. Nuotta on tällainen lehti, jota me nuoret tehdään toisille nuorille. Kyllä kristillinen semmonen, ja sanotaan tähän alkuun nyt, että me tosiaan nuoret tehdään tätä. Eli tää on meidän nuorten mielipiteitä. Kyllä. Esitetään näissä jaksoissa. Ja tää on tämmöistä nuoren pohdintaa maailmasta ja toivottavasti samaistutte näihin jaksoihin. Kyllä. Nuotan tarkoitus on olla mahdollisimman samaistuttava. Ja sen takia kommenttiboksiin voi esimerkiksi laittaa ehdotuksia siitä, että mitä haluaisitte kuulla, me voidaan niitä sitten ottaa huomioon. Mutta tänään puhutaan apologiasta. Mitä se on? Apologia. Kristityt pyytää anteeksi, että joo. Apology. My greatest apologies. Joo, apologia on siis se tulee muistaakseni ekan Pietarin kirjeen luussa 3. Onko se kreikan kielen sana? Mulla ei nyt muistiinpanoja, mutta siellä kuitenkin puhutaan siitä, että meidän pitää olla valmiita kertomaan, että mihin meidän toivomme perustuu. Ja tähän perustuu niin kuin apologia, jossa siis puolustetaan uskoa järjellisin keinoin. Ja puolustetaan sitä, että miksi me uskotaan. Joo, kyllä mä ainakin kristittynä niin hirveästi samastun tähän Ansel Canterburylaiseen ajatukseen, että ymmärrystä etsivästä uskosta. Että meillä on usko, joka me ollaan saatu lahjaksi, mutta sitten ei se ole järjestä siinä mielessä irrallaan, ettäkö usko olisi jotain niin täysin järjenvastaista, vaan kyllä usko myös etsii monella tavalla ymmärrystä. Ja nyt vähän puhutaan siitä, että miten tämä voisi käytännössä olla mahdollista. Joo, kyllä. Mulla oli ajatuskatkos, oli jo hetkä. No, voitaisiin varmaan aloittaa siitä, että miten kristiuskoa haastetaan, koska se on monesti se, että apologia lähtee siitä, että joku tulee haastamaan kristinuskoa, tätä evankeliumia. Sitten tarvitaankin puolustuspuhe siitä, että mitäs hommat meneekään. Enää ei ehkä sellaisia syytöksiä tule, että kristityt on kannibaaleja ja uhraa lapsia, mutta... Niin, se oli sitä entisaikojen tämmöistä 200-luvun apologia. Mä muistan, kun mä ekaa kertaa koskaan kuulin tommosen haastavan kysymyksen. Mä taisin olla 10. Ja mun kaveri kysyi multa, että voiko Jumala luoda kiven, jota se ei voi nostaa? Jos Jumala on kaikkivaltias, niin eikö sen silloin pitäisi pystyä? Ja se on vähän tämmöinen paradoksi, että jos Jumala pystyy tehdä kaikkea, niin pystyykö tehdä jotain, mitä se ei voi tehdä? Ja tämä on kyllä ihan huvittava. Mä olin silloin ihan paniikissa. Mä olin silleen, ei! Mun toivo perustuu jokin harhaan, mutta saattaa olla niin, että Jumala on logiikan ulkopuolella. Että. On, tai ehkä etenkin läntisessä perinteessä on tuttu ajattelemaan niin, että logiikka pohjautuu Jumalan olemukseen. Eli että tällainen paradoksi on olemassa, niin me tarvitaan Jumala, joka on se logiikan pohja, jota vasten tämmöinen ajatus on mahdoton. Että mä sanoisin, että tämä on vähän samanlainen kysymys kuin se, että voiko Jumala tehdä syntiä. Ei tietenkään Jumala voi mennä omaa olemustaan vastaan, joten vastaus on ei, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö Jumala olisi kaikkivaltias, koska kaikkivaltias ei tässä yhteydessä tarkoita sitä, että pystyisi tekemään jotain tällaista, vaan sillä tavalla, että Jumalassa ei ole mitään parannettavaa. Eli se, että kun meissä ihmisissä on jotain asioita, mitä me ollaan ja mitä me voidaan tehdä. Ja sitten meillä on tietty potentiaali olla jotain parempaa ja jotain enemmän. Ja tällä tavalla niin Jumala on siinä mielessä kaikkivaltias. Sitten sillä ei ole enää potentiaalia olla parempi. Se on paras mahdollinen olento. Joo, kyllä. Jumala tosiaan ei voi mennä omaa olemustaan vastaan, mutta kyllä voi olla, että jossain kohtaa on vähän semmoinen tilanne, että joku oikeasti haastaa jollain haastavammalla kysymyksellä kuin tommosella 10-vuotiaasta mietityttävällä kysymyksellä. Olivia, onko sulla jotain esimerkkiä tämmöistä? Mä sanoisin, että tämä on mun oma mielipide ehkä, mutta hirveän iso haaste kristinuskolle on tämä teodikian ongelma, tämä kärsimyksen ongelma. Että miten on mahdollista, että Jumala on kaikkivaltias ja Jumala on täydellisen hyvä ja Jumala myös tietää kaiken. Samaan aikaan maailmassa on olemassa pahuutta. Mua puhutteli tosi paljon tämä Dostojevskin kirja Karamazovin veljekset. Ootko sitä lukenut? Mä oon lukenut Rikoksen ja rangaistuksen kohtalo. Okei. Mä suosittelen sulle ja kaikille muillekin, että lukekaa Karamazovin veljekset. Se on
Siitä kyllä sanotaan, että se tekee uskovasta ei-uskovaa ja ateistista uskovaisen, mutta ei välttämättä näinkään. Mua se vaan puhuttelu tosi paljon. Dostojevski siis käsittelee nimenomaan tätä kärsimyksen ongelmaa siinä kirjassa se 2 henkilöhahmon kautta. Ne on veljeksiä, Ivan ja Aleksei. Ja Ivan sanoo siinä tämmöisen ikonisen lausahduksen, että joo, että mä palautan mun junalipun taivaaseen, koska mä en halua palvoa sellaista Jumalaa, joka sallii kaikkia kauheutta maailmaa. Se on just sitä ennen selittänyt Alekseille jostain lapsesta, joka heitti tylin kiven, en muista ihan tasan tarkkaan mitä oli, mutta jonkun kenraalin lempikoiraa päin. Okay. Sitten kenraali usuttaa kaikki koirassa tämän lapsen perä ja se raadellaan ihan täysin. Tai vanhemmat laiminlyö omaa lastaan silleen, että se lapsi rääkyy pakkasessa pihalla ja rukoilee Jumalaa pelastamaan ja häntä ei auteta. Niin Ivan miettii, että eihän pysty moraalisista syistä niin palvelemaan tällaista Jumalaa. Joo, mä oon kuullut paljon just, että miten mä voisin niinku rakastaa jotain Jumalaa, joka niinku antaa vaikka lasten Gaasassa kärsiä tai niinku, miksi mun kaveri sairastaa syöpää tai miksi mun niinku paljon tämmöisiä just vaikeita asioita, ne tämmöistä kärsimystä, mitä meillä elämässä on, mutta kyllä mä oon niinku tosi paljon törmännyt ihan hyvinkin puolustuksiin tämän suhteen. Että mä ymmärrän, se on tosi inhimillistä niinku olla silleen, että miksi Jumala tekisi näin. Ja siksi mä suosittelin kaikille Jobin kirjaa. Joo. Se on hyvä tämmöinen lähtökohta. Se on vaikea kirja ymmärtää, koska se on hyvin moniulotteinen ja siinä pohditaan kärsimystä ja annetaan myös ehkä sellaisia vastauksia, mikä ihmiselle ei mene ihan intuition puolesta ihan kaikista eniten järkeen. Että toisinaan Jumalalla on kärsimykselle sellaisia tarkoitusperiä, mitä me ihmiset ei ymmärretä. Ja se on hyvin, hyvin jännä. Mutta mä sanoisin, että kristillinen käsitys siitä, että mistä pahuus tulee, niin lähtee luomiskertomuksesta paratiisissa. Ja siitä, että ihmisellä on vapaa tahto ja hän käyttää sitä väärin. Hän käyttää sitä tehdäkseen syntiä Jumalaa vastaan, ottaa sen hedelmän, mistä on kielletty. Ja sitä kautta niin kun pahuus tulee maailmaan. Että. Joo, Jumala ei ole luonut pahaa, mutta Jumala on sallinut kuitenkin meille just vapaan tahdon. Ja ihmiset voidaan tehdä pahoja asioita. Ja me kaikki tehdäänkin pahoja asioita. Sille ei voi mitään. Se on mun mielestä ihan mielenkiintoista, että ihan sekulaarikin filosofit, jotka, no joku uskoo Jumalaa enemmän tai vähemmän, mutta ei ne koskaan ole oikein kristiusko Jumala ollut. Leibnizillä esimerkiksi, 1600-luvun filosofi, jolla on aika paljon moraalisiakin ajatuksia, niin hän sanoi, että tämä maailma on puutteineenkin paras mahdollinen. Eli hän tarkoitti tällä sitä, että vaikka tässä maailmassa on ihan järkyttävää pahuutta välillä, niin jos sitä ei olisi, niin jotain tämän maailman ihan perusrakenteita, kuten ihmisen vapaata tahtoa, pitäisi supistaa. Joo. Ja tämä ei ole kristillinen näkemys tietenkään, mutta mun mielestä se on tavallaan ihan mielenkiintoista, että ajatellaan, että tämä maailma, missä me nähdään, että hirveitä kauheuksia tapahtuu, niin olisi paras mahdollinen maailma. Toi on aika traaginen ajatus. Toi on tosi traaginen ajatus, mutta kun miettii niinku tätä meidän aikaa, niin kyllä se kun jossain määrin niinku on semmoinen ajatus, että oppii arvostaa sitä hyvää, kun kokee pahaa. Joo. Ja että tavallaan että siitä tarvii vähän molempia tässä maailmassa. Ja niin tämä maailma niinku toimii, että ne on tietyt premissit. Ja mitä nyt vielä kärsimykseen tulee, niin kyllä mä sanoisin, että jälkikäteen kun katsoo niinku omaa, tai kun katsoo jälkikäteen niinku historiaa ja elämää, niin näkee, että kaikissa niissä kärsimyksen hetkissä on ollut kuitenkin ehkä joku opetus. Ehkä aina sitä ei näe, että niinku toi on nyt ihan syytöntäkään. Niinku miksi jonkun lapsen pitää syntyä johonkin köyhään valtioon ja nääntyä nälkään. Että sehän on niinku, joo. Mutta sitten kun katsoo omaa elämää ja vaikka niitä asioita, jotka joskus tuntuu ylitse pääsemättömältä, niin kyllä niissä on aina jotain kuitenkin tullut. Jotain hyvää niistä. Sitten jossain kohtaa. Sepä, että monta kertaa me ihmisinä, kun se kärsimys tulee kohdalle, ei me nähdä, että mikä tarkoitus Jumalalla silloin on. Ja kun me puhutaan tästä kärsimyksen ongelmasta, niin tavallaan loogisena argumenttina se menee sillä tavalla, että okei, Jumala on kaikki valtias, eli se pystyisi poistamaan pahan. Jumala tietää kaiken, joten hän tietää, että maailmassa on kärsimystä. Jumala on
kaikkinaisen hyvä, joten hänen pitäisi haluta poistaa kärsimys, niin sitten minkä takia maailmassa on pahuutta. Mutta se, että ihminen asettaa Jumalalle sellaisen normatiivisen käskyn siinä, että sanomalla, että joo, Jumalan pitäisi haluta poistaa paha. Välttämättä me ei nähdä sitten, että mitä tarkoitusperiä Jumalalla on ollut niissä. Että vapaa tahto on yksi, toi mitä sä sanoit siitä, että kärsimys kouluttaa tavallaan. Niin. Se on yksi. Ja välillä me ei huomata niitä tarkoitusperiä, mutta se, että me ei niitä ymmärretä, niin ei se poista Jumalan kaikkivaltiutta. Kyllä. Tosi monesti on tässä podcastissa puhuttu just siitä, että jos me ymmärrettäisiin Jumalaa, niin se olisi kyllä just tosi pieni Jumala. Ja kyllä kun kärsii, niin se on, mulla on vähän taipumus siihen, että jos mulla ei tapahdu jotain huonoa, niin mä kyllä ylpistyn. Et se on kyllä tosi iso ongelma. Et vaikka menisi tosi hyvin, niin sit se alkaa ottaa itselleen, niin että mä oon niin näin hyvä. Niin sekin johtaa syntiin. Niin, en tiedä. Mun mielestä on ihan kiva aina välillä, että menee huonosti, mutta toki mulla ei ole semmoista kokemusta absoluuttisesta köyhyydestä tai jostain. niin. Hyvä tässä on niin tälleen kuitenkin Suomessa asuvan pojan sanoa yhtään mitään kärsimyksestä, mutta joo. Kyllä mä myöskin tähän kärsimyksen ongelmaan sanoisin sen, että me kristityt tehdään kyllä aika paljon hallaa kärsiville, jos meillä on vaikka joku tuttu, jonka läheinen on mennyt, vaikka joku lapsi, kuvitellaan sellainen tilanne, joku lapsi on mennyt hyvin traagisesti johonkin sairauteen ja sitten tämä ihminen, tämä lapsen läheinen on ihan hirveän murtunut siitä, että miten tällaista pahuutta voi olla tässä maailmassa ja miten näin voi käydä. Ja sitten tulee joku kristitty, joka on just lukenut jotain apologiakursseja. No actually, tämä on tämä vapaa tahto ihmisellä, niin sen takia kaiken näköistä pahaa tapahtuu. Tämä ei ole se, miten kristitty on kutsuttu kohtaamaan kärsivää lähimmäistä. Ei, vaan mitä sanotaan, että itkekää itkevien kanssa ja naurakaa nauravien kanssa. Eli kyllä. Empatia. Mä pyydän sitä, että apologia ei kannata käyttää siihen, että sivuttaa empatian ihan tykkänä. Se on hyvin epäkristillinen toimintatapa. Niin saa tuntea surua. Mä näin joskus semmoisen argumentin, mä kuulin argumentin, että niinku, miksi kristityt itkee hautajaisissa, jos me niinku kuitenkin nähdään jossain kohtaa taivaassa. Että niinku, saa tuntea surua ja saa niinku murehtia ja kyseenalaistaa Jumalaa. Niinku. Kyllä, me ollaan ihmisiä, me ollaan niinku inhimillisiä olentoja. Joo. Vähän tuohon liittyy. Mä vaan katsoin joskus jotain filosofiavideota, kun mä katsoin videoita mun filosofian ylioppilaskoetta varten. Ja siinä se oli joku jenkki, joka selitti siitä, että tästä teodikia-ongelmasta nimenomaan. Ja hän sanoi, että kyllä, tai niinku pyrki osoittamaan sen, että miten tämä niinku kokonaan kumoaa sen mahdollisuuden, että Jumala voisi olla olemassa tämä kärsimyksen ongelma. Ja hän sanoi siinä videon lopussa, että no kyllä Jumalaan voi uskoa, mutta kyllä filosofiassa yleensä, jos joku asia todistetaan vääräksi, niin siihen pitäisi lakata uskomasta. Niin ei tule kuitenkaan ajatella niin, että kärsimyksen ongelma täysin kumoaa Jumalan olemassaolon mahdollisuuden nimenomaan sen takia, koska jos me ei ymmärretä jotain, niin se ei ole argumentti sille, että Jumala ei ole. Joo. Että mä en osaa pelata shakkia kovin hyvin. Jos mä menisin katsoa jonkun mun kaverin shakkipeliä ja sitten tekisi joku jutun, mikä näyttää mun mielestä aivan täysin typerältä, että hei sun nappula syötiin. Voi ei. Niin sit mä olisin silleen, et sä nyt tolleen voi tehdä, mutta jos mun kaverilla on plääni siihen, niin mun on oltava vähän niin kuin hiljaa ja vitsi, niin kuin katsoa. Toi on vitsi hyvä esimerkki. Toi on kyllä, se on semmoinen pidemmän kaavan plääni. Ja vaikka niinku kokisi kärsimystä paljon elämässään, niin niinku loppujen lopuksi kuitenkin, niin hei, Jeesus tulee takaisin ja sitten ei ole enää kärsimystä. Ja tavallaan monesti tarvii ehkä vähän semmoista laajempaa perspektiiviä shakin pelussa ja elämässä. Tämä on nimenomaan, että siinä edellä mainitussa Dostojevskin Karamazovin veljeksissä tämä Aleksei ei pyri edes kumoamaan tätä Ivanin päättelyketjua. Hän vaan kuuntelee siinä kohtauksessa, mutta Aleksein elämäasenne on sellainen, että hän pyrkii ottamaan mallia siitä, että Kristus tuli maan päälle ja kärsi siinä maailman kärsimyksessä ja pahuudessa hyvin raalla tavalla. Kyllä. Jumala toisin sanoen tuli ihmiseksi, otti orjan muodon, ei edes minkään hienon ihmisen muodon, vaan orjan muodon,
kärsi brutaalisti ja ei siis mistään ylältä päin katsele jotain pahuutta ja kärsimystä, että vaan Jumala itse on kokenut maailman karmeuden kauheimmin. Kyllä. Niin se kannattaa muistaa. Siitä voi löytää lohtua myös hyvinkin. Hetkipalveluksessa rukoillaan, ainakin aamun palveluksessa, että auta, että kärsivät löytäisi lohtua Kristuksen kärsimyksestä ja tulisivat osallisiksi hänen lohdutuksestaan. Mun mielestä se on hyvin kaunis rukous. Kyllä. Ja se kyllä tuo lohtua, että niinku muut uskonnot kovasti havittelee sinne taivaaseen siihen johonkin Jumalaan, joka on siellä jossain kaukana. Mutta siinä kohtaa, kun Jumalan poika itse tulee maan päälle ja just kärsii niinku paljon enemmän kuin mä tulen todennäköisesti, ainakin toivottavasti kärsimään. Niin ja vielä täydellisenä ihmisenä. Ei tehnyt mitään väärin. Mä ehkä ansaitsisin sen. Mä todellakin ansaitsisin sen. Mä ansaitsisin eron Jumalasta. Mutta Jeesus ei ansainnut sitä, mutta silti Jeesus kuoli. Ja vitsin siistiä, että on armo. Tosi siistiä. Tää se on. Että se kärsimyskään ei voi viedä meitä eroon Jumalasta. Se on hyvin iso palanen tätä koko hommaa. No, entä sitten argumentteja kristinuskon puolesta? Mikä Santeri suhun on kolahtanut? Kyllä musta tuntuu, että se on se tavallaan moraaliperusta. Se on mulle se kaikista isoin. Että niinku, mihin mä perustaisin mun moraalia, jos sen Jumalaan, jos sen Raamattuun. Jos ei ole olemassa niinku absoluuttista totuutta, niin mitä mä teen? Niinku, tavallaan meillä on, meillä voi sanoa, että meillä on niinku omatunto. Että niinku, ihmiset niinku ajattelee about, että mä en saa vaikka varastaa. Voi olla, että suurimmalla osalla on ehkä semmoinen ajatus. Mutta ei kuitenkaan kaikilla. Niin ei sekään ole mikään absoluuttinen totuus. Että niinku, jos suurin osa vaan silleen, hei joo, jes, ei saa varastaa. Joku on silleen, että hei, mun totuus on se, että mä saan varastaa. Niin et sä voi niinku sanoa silleen, että no ethän voi. Mihin sä perustat sen sun argumentin, että ei voi varastaa. Tai jos se just perustuu johonkin sopimuksiin, niitä voi muuttaa. Sepä. Niinku, että ei ole mitään vakaata. Kyllä se moraali on mulle tosi tärkeä. Jumala kuitenkin on täysin muuttumaton. Että tähän moraaliperusta-argumenttiin pyritään yleensä vastaamaan tällaisella hyvin vanhalla Platonin dialogeista löytyvällä Eutyfron ongelmalla, missä siis Sokrates keskustelee tällaisen Eutyfron-nimisen tyypin kanssa, joka on mun muistaakseni siinä dialogissa haastettu oikeuteen ja sitten siellä todella niin kuin keskustelee moraalista ja jumalista ja kaikista tällaisesta. Ja, jos joku muistaa sitä dialogista enemmän, niin älkää ottako tuota nyt ihan täysin. Mutta siinä sanotaan siinä Eutyfronin dilemmassa, Sokrates kysyy Eutyfrolta, joka luottaa siis jumalien moraalikäsityksiin, että päättävätkö jumalat, mikä on hyvää, koska se on hyvää, vai onko se hyvää siksi, että jumalat päättävät niin? Ja tällä pyritään tavallaan osoittamaan, että moraali on jotain jumalista ulkopuolista. Totta kai tämä keskustelu liittyy tähän Kreikan polyteismiin, että tämä on vähän eri asia, mutta tämä on myös käytetty kristinuskon Jumalaa vastaan. Että jos Jumala päättää, että joku asia on hyvä, ja se on sillä perusteella ihan vaan hyvää, niin silloin periaatteessa, jos Jumala päättäisi että lasten tappaminen on ok, niin silloin se olisi. Ja sitten toisaalta, jos taas Jumala vaan tavallaan ilmoittaa jo olemassa olevan moraalin hyväksi, niin silloin se ei olisi tavallaan, Jumala ei tee sitä auktoritatiivista, vaan se on jo itsessään totuus, että lapsia ei saa tappaa. Ja sitten Jumala vaan sanoo sen, joten Jumala ei tarvittaisi. Niin. Kyllä. Mutta tähän mä vaan sanoisin, että kristinusko eikä edes juutalaisuus ole koskaan hahmottanut Jumalaa tällä tavalla. Vaan taas jälleen kerran Jumalan olemus, muuttumaton olemus on se pohja, jota vasten moraali on olemassa. Eli se, että esimerkiksi se, mikä me nyt tiedetään, että on totta. Esimerkiksi meidän omatunto sanoo, että tappaminen on väärin. No sen takia, koska me uskotaan, että Jumala on luonut meille omantunnon, niin se on asia, mikä on totta aina. Ei Jumala sitä yhtäkkiä voi muuttaa. Tämä tuntuu absurdilta, tämä Eutyfronin dilemma sen takia, koska meillä on jo joku moraalikäsitys, niin ei se voi vaan muuttua siitä, koska ei Jumala muutu. Tämä vaatisi sen. Niin. Nice try. kukaan ei ajattele kristiuskon piirissä sillä tavalla, että Jumala nyt jotenkin vaan ilmoittaisi sen, vaan Jumalan olemus on moraali. Joo. Vähän off topic tuosta aiheesta, mutta mun mielestä nimenomaan kristinuskossa se on
ja no ehkä muutenkin uskonnoissa, se lohdullisin asia on se, että niinku asia ei muutu. Että asia on, ja niinku se on niinku siinä pyhässä kirjassa Raamatussa lukee, niin sit se, että jos lähdetään niinku oikeasti muuttamaan silleen, hei, niinku tiiäks, Jumala on vähän eri mieltä niinku tänä aikana, ja sit se on niinku tänä aikana mieltä, ja riippuen niinku yhteiskunnasta, niin se on niinku, kaikki sisältö niinku lähtee mulle. Että niinku, ei se anna mulle lohtua ja turvaa, jos Jumala on eri mieltä avioliitosta tona aikana kuin tona aikana. Tai että Jumala olisi ollut väärässä. Niinku, se on niinku, Jumala on väärässä, niin just näin. Et se on niinku tosi tärkeä semmoinen vankka pohja. Otetaan niinku Raamattu tosissaan. Joo, jos meidän omat päättelyketjut tulee siihen johtopäätökseen, että Jumalan on pakko olla väärässä jossakin kohtaa, niin kannattaa pitää mielessä, että me olemme äärellisiä ihmisiä, Jumala on ääretön. Niin. Että ehkä tarkastaisin sen oman päättelyketjun pari kertaa uudelleen. Kyllä. Sä et todennäköisesti tiedä niinku paremmin kuin Jumala. Niin kuin mäkään en tiedä. Niinku vaikea myöntää, mutta niinku, mä en tiedä paremmin kuin Jumala. Kun puhutaan siitä, että Jumala on moraaliperusta, niin totta kai puhutaan myös Mooseksen laista, koska se on hyvin keskeinen osa tätä juttua. Luther sanoi, että Mooseksen laki on osa tästä, tai se on tätä ikuista lakia, lex aeterna. Monta kertaa internetissä kuulee, että no, te kuitenkin syötte noita katkarapuja. Ja Possu ei se syö. Juuri näin. Mitä sanoisit? No mä ehkä sanoisin niin, että pitää niinku erottaa vanhassa testamentissa nämä tietyt lain osuudet. Kyllä. Ja, Kristus tuli täyttämään lain ja sen takia mun ei tarvitse esimerkiksi käydä Jerusalemin temppelissä uhraamassa, vaikka paljon siellä olisikin siitä, että kuinka uhrata, niin mun ei tarvitse niinku noudattaa niitä, koska me katsotaan kuitenkin vanhan testamentin kaikkia osioita sieltä evankeliumeista käsin ja minkä Jeesus on niinku. Mä voin syödä lihaa, koska se mikä menee sisään ei ole niinku paha, vaan se mikä tulee ulos on paha ja näin. Et me eletään siinä mielessä vähän eri tavalla kuin juutalaiset 2500 vuotta sitten. Ehdottomasti, että jos laki jakaantuu siihen puhtauslakiin, mikä koski Israelin kansan erityispiirteitä ja moraalilakiin, niin moraalilaki on tämä, mikä on ikuista, totta kai. Ja se pitää kristityillekin edelleen paikkansa. Että sen takia esimerkiksi 10 käskyä on täysin sitovia. Joo, riparilla opetellaan ne 10 käskyä ja jossain paikoissa vielä niiden selityksetkin, että niinku, ei ole ihan turhaa siellä. Ja vaikka ne onkin vanhassa testamentissa, ne on silti ihan valid. Sepä. Ja ne puhtausmääräyksetkin, ne on esikuvia Kristuksesta monella tavalla, kaikki uhraukset ja muut. Että ei Israelin kansaa ne uhrit itsessään pelastanut, mitä he uhrasivat, vaan Kristuksen uhria. Nämä oli esikuvaa siitä. Eli se, että ei Jumala ole omaa pelastussuunnitelmaansa muuttanut tässä matkan varrella. Hitsin ei toiminut, joten Kristus nyt tähän ei vaan. Hei, mene sinne poika. ei näin vaan. Tämä on kyllä osa Jumalan ikuista suunnitelmaa ja tällä lailla on ollut kyllä paikkansa siinä. Että. Kyllä. Joo, muu itteen silloin kun mä mietin enemmän näitä kristiuskon järkiperusteita, niin kyllä kolahti toi evidentialismi. Eli siis se, että etsitään ihan historiallisia todisteita siitä, että Kristus on ollut historiallinen henkilö ja millä pystytään tukemaan sitä, että ylösnousemus olisi historiallinen tapahtuma ja kaikkea muuta. Asiaan ei ehkä vaikuta se, että on aika pahemman luokan hissanörtti tai mitään, mutta se on se, että ymmärtää, miten historian tutkimus toimii, on kyllä antanut tosi paljon perspektiiviä siihen, että miten paljon oikeasti tiedetään Raamatun paikoista ja tapahtumista ja kaikista muusta. Esimerkiksi antiikin kaikista kopioiduin kirja on Raamattu. Joo. Aleksanteri Suuren elämäkerta, ensimmäinen sellainen, mikä on olemassa, on 200-luvulta jälkeen ajanlaskun. Tällainen historioitsija Arrianoksen kirjoittama Anabasis. Ja se on 500 vuotta siis Aleksanteri Suuren kuoleman jälkeen. Ja siihen mennessä on toki ehditty tekemään kaikennäköisiä legendoja. Aleksanteri Suuresta siitä liikkuu yhtä jos toista. Mutta sitä pidetään sillä kuitenkin suhteellisen luotettavana. Niin. Ja me tiedetään kuitenkin Aleksanteri Suuresta historiasta suhteellisen paljon. Sen sijaan Markuksen evankeliumi ajoitetaan jopa 50-luvun alkuun. Joo. Kyllä. Tai 40-luvun puolelle ehkä, siihen vaihteeseen. Joo. Suuri osa ajoittaa se ehkä johonkin 70-luvulle, mutta se on
tutkimuksessa ehkä kallistutaan siihen 50-40-luvun. Se on hyvin lähellä. Se on hyvin lähellä. Se on tosi lähellä. Ja niinku, se on tosi yllättävää, niinku, hyppään sinne vanhaan testamenttiin, mutta niinku, nämä arkeologiset löydöt niinku Lähi-idässä, että on oltu silleen, että okei, tuolla voisi olla jotain, katsotaan Raamattu sanoo, että tuolla on jotain, mennään sinne, ja sieltä onkin jotain. Niin. Et niinku, okei, vaikka sä et niinku uskois Jumalaan, niin onhan niinku Raamattu myös historian kirja, että se kertoo sen siellä olleen kansan vaiheista. Ja se on niinku siinä mielessä historiallisesti tosi akkurate. Ja Jeesuksesta myös vielä, niin ensimmäinen piirretty kuva Jeesuksesta. Mä muistan, tämä on Instagram-reelseistä. Voi olla väärin. Mutta on joku pilakuva siis Jeesuksesta ristillä. Se on jostain 200-luvulta. Ja se on niinku Roomassa. Et niinku, kyllä on aika silleen nopeasti on kyllä niinku, tai niinku ei ole mennyt kauaa, että löytyy jotain historiallista todistetta niinku Jeesuksesta. Se on ihan siinä lähellä. On ehdottomasti, ja Raamatun paikkoja löydetään jatkuvasti sieltä Israelin Palestiina-alueelta, ja toisin kuin esimerkiksi Mormonin kirja. Niin siitä ei ole minkäännäköistä arkeologista todistusaineistoa, että mikään siellä pitäisi paikkaansa. Ja tällä tavalla. Ja kun me puhutaan ylösnousemuksesta esimerkiksi, se on totta kai sellainen asia, mitä me katsotaan ympärille. Meidän kokemusmaailmassa ei ole mitään sellaista, mutta kaikina on käynytkään filosofian ykköskurssi, niin tietää, että tämä se induktiivisen päättelyn ei ole täysin ongelmatonta. Eli siis sellaista päättelyä, että me katsotaan meidän ympärille, että okei, tälleen tapahtuu yleensä. No, jos yleensä tapahtuu tälleen, niin silloin aina tapahtuu tälleen. Se ei toimi niin. Että sen takia tiede ei pysty ottamaan kantaa siihen, onko ylösnousemus tapahtunut historiallisesti vai ei, koska ei vaan ole välineitä siihen. Ja jos ei luonnontieteellä ole välineitä jonkun asian selittämiseen, niin se ei automaattisesti tarkoita, että niin ei olisi tapahtunut. Se, että opetuslapset, jotka oli ihan kauhuissaan, pelkäs niitä juutalaisia, ei nyt me kuollaan kaikki, sä oli tässä, niin on valmiita kuolemaan sen vuoksi, että Jeesus nousi kuolleista, niin on se vaan silleen, Ne on siellä silleen, mä nyt shoutoutaan Babylon Beella. Joo, oli just Babylon Beella on hyvä sketsi tästä, että vitsin opetuslapset on siellä, ei vitsi, Jeesus on kuollut, ja käydään pölliä se ruumis sieltä haudasta, ja sitten me niinku keksitään, että se niinku nousi ylös, ja sitten me kaikki kuollaan. Mut hei, mitä me saadaan tästä? Kidutusta, ei yhtään mitään. Kukaan näistä ei ollut poliittisesti minkäännäköisessä asemassa. Kukaan ei saavuttanut täällä yhtään mitään maallisessa mielessä. Että ei ollut kyse siitä, että me saadaan hallita koko Rooman valtakunta. Joo, nyt me sanotaan, että Jeesus nousi kuolleelle, niin tekee meistä keisari ihan varmasti. Okay. Joo, ei. Kaikki juutalaisetkin on silleen, mitä? Jep. Se on kyllä tosi jännä. Ja sitten kun apostoleja lähti heti seuraamaan, onko se 400 ihmistä näki Jeesuksen? Vai oliko jopa 500? Taisi olla joku 500. Mutta tosi moni väitti nähneensä kuitenkin Jeesuksen ylösnouseena. Ja niin kauan kuin Jeesuksen ruumista ei löydetä, niin se on, se on aika vakuuttavaa. Että on vain yksi tyhjä hauta. Tää se on. Ja jopa meidän uskonnon oppikirjassa sanottiin aika tarkkaan sanasta sanan tällä tavalla, että se tiedetään historiallisesti, että opetuslapset olivat vakuuttuneita siitä, että Jeesus nousi kuolleista. Eli se, että sehän me tiedetään, että opetuslapset itse olivat hyvin vakuuttuneita siitä, niin mistä tämmöinen vakuus tulee? Siis joukkohallusinaatiota ei ole olemassakaan. Ei olekaan, mutta mä kyllä kuulin tästä kansia, siis siinä esitettiin semmoista, että Jeesus olisi pysynyt elossa. Että tavallaan, että Jeesus on pysynyt elossa ja itse asiassa lähtenyt itse sieltä haudasta ja ne olisi, sen takia ne opetuslapset on vakuuttuneita. Mutta toi on kyllä aika kaukaa haettua, että jos on tökätty kylkeen seipäällä ja sä oot roikkunut ristillä tosi pitkään ja roomalaiset katsoo, että jos oot kuollut, niin okei, sä kävelet sieltä haudasta ihan itse ja kivi menee tolleen. Joo, mä sanoisin kanssa, että kannattaa tutustua siihen, miten tämä ristiinnaulitsemisprosessi toimi Rooman valtakunnassa. Jeesusta lyötiin sellaisella 9-häntäisellä kissalla, eli siis semmoinen hieno ruoska,
missä on 9 sellaista nahkaketjua tavallaan, minkä päässä on metallinpaloja tai jotain luunpaloja tai jotain tällaista, jonka tarkoituksena on porautua ihoon, kun sillä piiskataan. Ja niin kuin repiä sitä lihaa sieltä oikein siinä. Jep. Tämä oli ihan hauska. Meillä oli yhdellä riparilla pappi kierteli ympäriinsä selittäessä hyvin graafisesti, että miten Jeesus ristiinnaulittiin. Mutta joka tapauksessa se on niin raaka prosessi, että kukaan ei lähde kävelemään ristiinnaulitsemisen jälkeen, vaikka se selviäisikin hengissä. Tai niin saati sitten siirtää mitään monta kilosta kiveä siinä. Jep. Siis niinku, vitsi, mikä mun pointti oli taas? Tätä tapahtunut liikaa. Mä oon nukkunut liian vähän. Niin, mutta mun mielestä on siis tosi tärkeää, että ristiinnaulitsemisesta puhutaan niinku avoimesti ja silleen, että se on niinku raakaa. Koska tässä niinku Passion of Christ sarjassa, onko se leffa? Se on elokuva, joo. Joo, leffassa. Niin se on tosi graafinen. Ja siinä oikein mässäillään sillä niinku verellä. Ja niinku, mun mielestä se on niinku hyvä, koska se oli ihan hirveä tapa kuolla. Niinku se on tosi silleen, joo, sitä niinku pistää miettimään, että joo, okei, syytön mies kuoli tolleen. Ja se on niinku tosi olennaista kanssa. Ja se kärsimyksen määrä, että niinku, se ei ollut vaan semmoinen, että se roikkui siinä ja ei ole verta missään. Ja sitten jossain kuoli. Niin kuin Jeesus ei ollut ihan semmoista. Kultasiivin kaiken kärsimyksen yli. Jep. Ei. Kannattaa ihan oikeasti miettiä, että minkä takia just mun ja just sun syntien takia Kristus kuoli niin kamalan raasti. Se on ihan silleen. Monesti, kun puhutaan, että minkä takia on kristitty, niin se oma kokemus tulee tosi silleen vahvasti siinä. Miten sä sanoisit, onko tämä hyvä argumentti? Mun mielestä se on ehkä voi olla. Oma kokemus on tärkeä, semmoinen ehkä vakuutus siitä asiasta. Mutta omia kokemuksia on myös muslimeilla ja omia kokemuksia on myös niinku pakanoilla ja niinku muilla tämmöisillä. Että niinku mä en perustaisi mun uskoa omaan kokemukseen. Mutta kyllä se niinku vakuuttaa ja se hoitaa tosi vahvasti, kun kokee, että Jumala on niinku, tai Pyhä Henki on toiminut. Ja Tuomas Enbuske puhuu nyt, kun hän on tullut uskoon siitä, että Pyhä Henki oikeasti koskettaa. Että ei ole mikään hellareiden ja naisten juttu, että Pyhä Henki oikeasti koskettaa. Ja niinku, kyllä mä uskon, että Pyhä Henki toimii, joo. Ja niinku, Jumala voi toimia omilla tavoillaan ja varmasti joskus kokee Jumalan läsnäolon, mutta mä en perustaisi uskoa siihen kokemukseen. Mä itse käyttäisin ehkä tällaista vertausta, että jos on vaikka parisuhteessa ja se toinen rakastaa tai rakastaa sitä toista, niin totta kai se on tärkeää, että tavallaan on myös se kokemus siitä, että toinen rakastaa. Mutta vaikka sitä kokemusta ei olisikaan, niin ei se tarkoita, etteikö se toinen rakastaisi. Jep. Ja hyvin vaikeaa se on vakuuttaa toiselle oman kokemuksen kautta, että joo, tämä asia pitää paikkaansa. Ei, eikä niin, mutta kyllä se on niin kuin jos sä sanoit, niin omalle uskolle tosi hoitavaa. Että kyllä hyvin iso osa sitä, että minkä takia pysyy kristittynä, on kokemus siitä, että saa synnit anteeksi. Kyllä. Että ehtoollinen, mistä ei ole puhuttu ollenkaan tässä podcastissa, synnitunnustus, ylipäätään kristittyjen yhteys, kaikki nämä on tosi tärkeitä siinä, että on uskossa ja pysyy uskossa. Että kyllä. Ei sitä pidä kiistää myöskään. Ei pidä, eikä pidä niinku tukahduttaakaan Pyhän Hengen toimintaa. Mä oon keskustellut meidän päätoimittajan kanssa Pyhän Hengen toiminnasta. Ja meillä on vähän erimielisyyksiä tästä ja hän niinku painotti tätä kovasti, että hei, niinku, olisi aika paha, jos joutuisi tilille siitä, että niinku tukahduttaa Pyhää Henkeä. Niinku, joo, Pyhä Henki toimii, kokemuksia voi tulla, mutta kyllä niinku, kansi niinku, tavallaan se perusta on siinä Raamatussa. Ehdottomasti. Että siinä, että hei, luet sitä Raamattua, niinku, saa myös rukoilla ja näin. Mutta niin ja kyllä meidän kannattaa olla silmät auki siinä, että missä kaikkialla Pyhä Henki toimii. Että jos me rajataan vaikka esimerkiksi Pyhän Hengen toiminta pelkästään armolahjoihin, niin me missataan hyvin paljon siitä, että mitä Pyhä Henki tekee. Mitä Pyhä Henki tekee sanoissa ja sakramenteissa, mikä on ihan keskeiset. Onko sulla oli vielä jotain argumentteja? No, näitä on aika paljon listattu. Että mä suosittelen, jos apologia kiinnostaa, niin ottamaan selvää.
Jos toi evidentialismi esimerkiksi Jeesuksen historiallisuudesta tai ylösnousemuksen historiallisuudesta tai kaikesta tällaista kiinnostaa, niin mä aikanaan luin Lee Strobelin kirjoittaman Tapaus Kristus-kirjan. Se on, suomennossa on vähän joten löytyy pdf-nä internetissä A Case for Christ, jos haluaa lukea sen lontoon kielellä, niin se kannattaa ehdottomasti lukea. Siinä on tosi mielenkiintoista kaikkea. Sitten jos miettii tieteen ja kristiuskon välistä suhdetta, me ehditty sitä käsittelemään tässä ihan valtavasti, ehkä joskus myöhemmin. Voisi olla jakso. Joo. Niin kannattaa lukea ton Alistair McGrathin kirjoja. Sillä on massiivisia hyviä kirjoja, mä oon lukenut niistä usein. Niin hänellä on loistavia juttuja. Joo, Suomessa myös Aleksi Markkanen tekee myös matematiikkaan liittyen tavallaan tähän niin kuin olemassaolon matematiikkaan ja tämmöiseen apologiaan liittyen tosi paljon ja löytyy netistä hyviä luentoja. Joo, kyllä. Ehdottomasti tutustukaa. Näitä on lukuisia näitä argumentteja. Ihan Pascalin vaasta tuohon ontologiseen argumenttiin, niin nämä on tosi mielenkiintoisia. Ottakaa haltuun. Meidän pitää tietää, mihin meidän toivo perustuu ja miksi se perustuu siihen. Ja apologiaa ei kannata väheksyä. Ei kannata, vaikka kyllä mä sanoisin, että juurtuminen on myös sen uskon ymmärtämistä, mikä on lahjaksi annettu. Näin. Isä meidän. Päätään siihen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Shoutouttia tässä jaksossa muuten meidän teknikolle Eliakselle tuolla kameran takana. Tässä aina välillä voi tapahtua jotain kommelluksia, se helpottaa meidän elämää, että meillä on teknikko ja se on tosi kiva, että meillä on teknikko. Kyllä. Tilatkaa Nuotta-lehti ja ja näemme sitten 2 viikon kuluttua seuraavassa jaksossa. Kiitoksia kaikille YouTuben ja Spotifyn puolella. Kiitos.